Me Timbervicella koemme, että hyvä lattia on kodin perusta. Inspiraatiomme perustuu suomalaiseen luontoon ja osaamisemme käsityöperinteisiin. Teemme työmme ympäristöä säästäen, laadusta tinkimättä. Hankimme itse PEFC-sertifioidut raaka-aineemme. Kaikki materiaalimme ovat jäljitettävissä. Sahaamme tuotteet itse määrämittaan omalla tehtaalla, jolloin voimme olla varmoja tuotteidemme korkeasta laadusta. Tuotteet kuivataan omissa kuivaamoissamme vastaamaan käyttötarkoituksensa ja kohteensa mukaista kosteustasoa. Kuivaamomme lämmitetään tuotannon sivutuotteena syntyvällä sahan purulla. Käytämme ainoana valmistajana maailmassa kaikissa tuotteissamme formaldehyydivapaita EPI-liimoja. Yhdessä korkeataajuusprässimme kanssa ne takaavat turvalliset ja kestävät liimasaumat. Käytämme edelläkävijänä välisäderakenteessa suomalaista koivuvaneria. Tämä takaa lattialle mahdollisimman stabiilin rakenteen, minimoiden lattian reagoimisen vaihteleviin olosuhteisiin. Lattiasi pinta pysyy aina tasaisena. Tuotantomme on toimiva yhdistelmä modernia automaatiotekniikkaa ja perinteistä tinkimätöntä käsillä tekemisen taitoa. Pintakäsittelyt UV-kovetetaan 4 ultraviolettiuunissamme, jolloin pinnasta tulee kestävämpi ja helppohoitoisempi. Valmiit tuotteet pakataan tiiviisti, jonka jälkeen ne ovat valmiita lähtemään maailmalle. Toimitamme tuotteitamme 10 maihin. Toimimme maailmanlaajuisesti aina arktisesta Pohjolasta maapallon kuumimmille seuduille. Erityyppisten käyttökohteiden vuoksi tuotteidemme rakenteiden ja saumojen on oltava erityisen kestäviä. Palveluumme kuuluu myös mallien toimittaminen asiakkaillemme. Kielitaitoinen asiakaspalvelumme varmistaa, että asiakkaamme saa juuri hänelle sopivan lattian lähes rajattomasta valikoimastamme. Olemme ylpeitä juuristamme ja osaamisestamme ja haluamme perinteidemme kestävän sukupolvelta toiselle. Valmistamme sinulle laadukkaan, turvallisen ja kestävän lattian koko Timbervice-perheen voimin. Me teemme työtämme, jotta sinulla ja perheelläsi olisi paras mahdollinen perusta kodillesi.